Minun kaverit kertoi mulle kerran, että ne oli joskus pienempänä kokeillut mummolassa, että mitä tapahtuu, kun kananmuna laittaa mikroa. Oli kulma mennyt vähän aikaa ja sitten se kananmuna oli losahtanut sille, että se mikroovi oli pamahtanut auki ja kaikki kananmunat oli ollut ihan seinillä. Mikä on kuullut kanssa tommoset, että se kananmuna voi räjähtää, mutta että onkohan vähän tarinaa väritetty? Tää on kyllä pakko itse kokeilla. Me ollaan asetettu mikro turvalliselle paikalle. Ja turvallisen etäisyyden päässä meillä on suoja, jonka takana hätä katkaisi. Ja tietty meillä on myöskin suojalasit ja sammutusvälineistö. Ja nyt tämä. Laitetaan 8 minuuttia. Eikö 8 minuuttia yleensä munilla ole myös viiva kykkimisaika? Nyt sen pitäisi kyllä pamahtaa. Ja ainakin jos legendaa uskominen. Miten pitkä sinä yleensä mennään? En minä tiedä, minä olen tätä kokeillut. Minä odotan tässä koko päivän niin pitkä, kun sitä pamahtaa tuolla. Se räjähti! Onko se olisi kypsynyt sieltä sisältä? Kaikas. Täällä on ihan keltuaisetkin tämmösiä ihan normia. Se on niinku paistunut siellä. Tähän voisi periaatteessa syyvä. Voisikohan tämmösen munan kypsyttää mikrossa silleen, että se ei räjähtäisi? Ootsi mä oon jo kuullut semmoista tarinaa, kun jos on tuolla Amerikoissa joku mummeli, niin kuivas kissansa mikrossa. No etkä se nyt tätä meinannut tonne mikroon työtää. Menneekö se? Menne. Kato, käveli itse. Moikka! Katoppas, kypsä kissa on valmis. Ainakin täällä haisee liha. Tulee läpi hyvä tuoksu. Turkkipaloja. Kyllä tää ihan kypsältäkin näyttää. No ettehän te nyt oikeesti luule, että me laitettiin se kissa sinne mikroon. Meidän ohjelmassa ei katsokaas vahingoita mitään eläimiä tai muitakaan otuksia. Niin metallia ei saa siis tunnetusti työntää mikroon ja nyt siellä on sitten metallia. Älä tee tätä kotona. Oi, sehän kuule roivahti. Sehän on kunnon... Se pallaa se mikro. Pitäisikö meidän niinku täällä mietitään tehdä, kun se mikro vähän niinku pallaa? Yes, Maiju! Vähän niinku nuotiolle makkaraa tähän paistamaan. Tai vegenakkeja. Periaatteessaan se, jos laittaa vesi hautteessa, niin sittenhän siinä on sitä vettä ympärillä, niin se kypsyy, kun se vesi on niin kuumaa, mutta se ei sitten räjähä. Tunteita ja tuoksi. Niin, kananmunan tuoksi. Se pasahti! Huulala, sehän niinku posahti kunnolla. Siis tässähän on tää keltuainen sille eronnut kokonaan tosta valkuaisesta. Sitten vois syödä, tai siis valmistaa sen munan näin, ja vois syödä pelkän keltuaisen, kun se tulee sieltä näin näkyy. Tuo ei oo kyllä mitenkään esteettinen tapa valmistaa kananmunna. Ja tätä vois syödä. Suu auki. Hyi. Älkää tuotakaan. Kokkeilko kotona. Nyt pistetään mikrosateilemään. Meidän ystävämme Ankka. Tommosia niinku kipinöitä. Sähköiskuja vähän niinku. Nyt se Ankka on varmaan kärventynyt. Ankan pää on tulessa, eikö ole? Mä sytty palaamaan. Oh my. Ja se tulee mustaa sampuun ja kaikkea. Pitäisikö se niinku sammuttaa? Millä? No tällä minun kätkimä. Se eka se mikro, jos sammutettais niinku. Vähän siisti! Se on ihan sikke hieno. Siis se on tämmönen avaruusolio. UFO-ankka. Jätelevyt kannattaa siis laittaa mikroon, jos olisi jotain semmoista, mitä ei enää kuuntele. Eikä kannata. Sitä voi vaikka mitä tapahtua. Niin, siis viekää ne kierrätyksen tai tehkää ne semmonen taideteos seinällä. Joo, hyvä. Jospa nyt saatais semmonen oikea keitetty muna. Tuohan näyttää ihan folioperunalta. Mut nyt se on jesarin muna. Ihan kuin poppari olisi posahtanut. Pitäisikö mennä kahtomaan, Rami? Jotakin se tekee ääntä. Oh, se on kuuma. Sattuuko? Ei satu, kun muuten tässä vaan. Mitä, että sulla on naamassa vähän? Onko? Eikö se ei sulla tullut yhtään? No kun ne lenti sinne päin. Siis se poksahti mikrossa. Sit se oli niinku tässä ihan kiinteä. Mut sit me tiputin sen, niin se oli... Se vaan räjähti. Kyllä nyt näyttää nuo munat räjähtelevä. Näyttää, että se sama kuin mie. Kyllä. Au! Nyt kyllä kuuluu jotakin natinnaa ja tämmöstä. Niin semmoista paistumista. Ja me tuleekin munakasta tänään. Ois pitänyt nakit heittää samaan sekkaan. Miksi se mikro meni kiinni? Eikö se aukes? Se mikroovi pamahti auki.
Mut siis miksi se niinku sammu? Siis koska se mikro, tämä niinku läsät, siis se tuli niin iso paine. Ei tää auennu. Se siis iso paine, se räjähti tän, niin se varmaan meni kaikki nyt ihan, se hajosi se mikromieppäille. Joko voin laittaa? Laita vaan. Ei toimi. Saattihan myö tämän mikro hajalle. Oli kyllä erittäin hyvä, ettei menty kokeilemaan tätä kenenkään keittiöä. Ois muuten aikamoinen sotku. Minun jäi vaan mietityttämään, Maiju, se, että mitä se sun kaveris mummo sanoi siitä sotkusta.